Miksi sä valitsit vihreän puolueen? Miten se, sä oot yrittäjä kuitenkin, ja, niin miten vihreä sointuu siihen? Se on lähtenyt liikkeelle siitä, että mä oon tykännyt Osmo varasta aina paljon ja sitä kautta ruvennut lukea vihreitä ajatuksia. Mutta vihreyttä on hirveän erilaista. Mä en perusta vihreyttäni niin ollenkaan siihen, että taas pelkkää luonnonsuojelua. Mulle vihreyttä on se, että puhutaan yksilövapaudesta hirveästi. Vihreät puhuu paljon yrittäjien puolesta, mutta se ei aina kuulu läpi sen takia, että ei puhuta suuryritysten puolesta, ei puhuta elinkeinoelämästä isossa mittakaavassa, mutta jos vihreältä kysytään, että mitä pitäisi tehdä mm. ja niin kuin pienessä mittakaavassa, niin vihreät puhuvat siitä, että meidän pitää alentaa matalatuottoisen työverotusta, joka tarkoittaa sitä, että ihmisiä olisi helpompi palkata. Se jos mikä puhuu nimenomaan yrittäjien puolesta.